Balliamo sotto la luna, cantano i grilli, balliamo fino alla fortuna, il sole. What's up? Se on random keikka-vlogi. Tänään meripäivillä. Vähennän 9 keikka. Agenkaa tullaan pistää Kotka shokkiin niin sanotusti. Katsotaan miten menee. Treenat on jotenkin, mutta en tiedä sitten. Kai se menee hyvin. Hetki ei ollut keikkaa. Katsotaan. Mä koitan kuvaa vähän fiiliksiä ennen keikkaa ja keikan jälkeen sen. Katsoo miten sattuu tulee vastaan. Mutta tervetuloa matkalle. On pysynyt leilo, rennu himas mun keikkoi. En oo etsinyt leilo, räppäri enkä playboy. En oo etsinyt leilo, räppäri enkä playboy. Yeah. Aika leija bäkkäri. Mitkä on Agen fiilikset ennen keikkaa? Ihan jees, official. Kyllä. Artisti. Lätsy pysyy päässä. Ei saatana. Pitäis soundcheck vielä. Vedetäänkö? Voisaas vetää. Niin, se voisi olla hyvä, koska tää vähän lämpää ja näkee vähän. Todii. Bäkkärillä on saavuttu pari tuntia sitten. Ollaan chillattu täällä. Vedetään vähän viimeisin tsekkejä. DJ hoitelee. DJ Roman. Ihan hyvät fiilikset, ei vielä jännity paljon. Pikkuhiljaa. Ulkona vitun hyvä keli. Natsailee ja toivotaan, että tulee jengiä. Katsotaan miten keikka menee. Ja kuvalla vielä tunnin. Tää tekee ransun keikan. Pitää koko ajan muistuttaa. Tässäkaan nyt on ketään. Pitäis keikka vissiin alkaa. Onko valmiina? Pitäisikö DJ:n hommia näitä? Niin, DJ hoitaa. Meillähän tää on ihan perus heinänteko. Niin on. Ammattilaisia. Niin sanotusti. Kyllä. Ei tää ole mikään ensimmäinen leikki. Täähän on meillä vaan niinku hauskanpito. Mm. Tää on niin sanottu eseleikki. That's what she said. Oh shit. Ei meikäläinen selvi, ei tämä, ei pyy, ei nähä, budjetti syy, ei tästä yhtään miljois, ei tästä sitten pois, kesken tätä istusta, yhtään kysyjoi, mitä mä tuun tekee, kuuluu tähän seneen, koska poika ilman silti, mitä mun pitäis lähteä menee, meillä on ennen, ihan on vittu koska, on sä nyt kohta ja vihollinen on tossa, antaa leppo silleen, ja muuttaa vittu moja ylös, heppei, Lähi jostain kertoo, ei oo yhtäkään päivää, kun mä en koe pelkoa. Voida ottaa sieltä solkuun, ei äänen pään sisään. Todella se mikä onkin oikein, tuosta sä et tiedä mitään. Että länteen, mutta onneksi kotikunnan se täällä. On takas sisällä. Markkina-arvot, tää tie pitkään, mitä pystyt arvoo. Mikä tälle annoit, ja miten meikä valvoo. Kun viimein saa näytet sarkoo. On niin se palkitsee, kuka lopettamitsee, sekin harkitsee. Kun sä kovammin niin, se palkitsee. Kun pitikin näyttää ihan valmiiteen. Rullata ennen koko mesta ihan täynnä. En tuu jää, mä tulin vaan käymään. Bänkkäri jäi koko kääntämät sätkää. Houkkota saari, huomika päivää. Mitä en ja mitä sulle kuuluu. Kuukoita soittaa, kuulu aina Mä oon Becky, mä tiedän, että se on yeah. Hey bitch, mä oon back in the business. Have a month for rack to the riches. Kun mä leikataan sadolle, ihmeen no snitches. Et sä puhuma ja liikkeet kiellenkään, ei oo ennenkään. Pelottanut tehdä sitä mitä tehdään. Yhtä hyvät kestien saa mistään. Sama tavaraa ei mulle kieltää. Multa, älä vaivannut aukaise suutas. Puhutaan sijoiksi, jota en edes halu kuulla. Saa kuulla tulla, game muuttaa. Puhutaan rahat, sama kun sä eivät luultaa. Show roadies, pidä sitä kulissin vaan yllä. Nauti olla broke, kun on viimein ylhää. Teen oma juttu, silti muja pitää tylsään. Tiedän paljon asioita, mut en sit tapa tyhmää. Päällekään paremmin kuin piskaksi sokseet. Läpi pöydän ympärille sen, jotta siinä lapset. Mä näen niitten katseet. Tuolla spiittaa, niin takapalu lahkee. Mulla on masti, mut ei vielä tarvitse. Kun on valmiin, mä tulla tätä halleen. Enkä baareis muuta kun lavat, noustele palleen. Yeah. Pidä salaisuuden pakin koko sekä lähdit. Se on sääli, etten kerro sulle. Tai viin, rokotat lähti, pidä kiinni päälit. Ja mä oikein etsin teitä väärin. Mä teen mikä väärin, vaikka ihmiset luulla. Niin huijassa voit kadullakin kuulla. Ujani muuta, ääni mut sillä kuusta. Leippäkin sama pala puhuta. Hey bitch, mä oon back in the business.
Hemomat going back to the riches. Kun me meidät sanon, et viimein nousi itse. Puu meidän liikkeet kellekään, ei oo ennenkään. Pelottanut kehissä mitä tehdään. Pytä hyvä testi, et saa mitään. Sama tavaraa en löydä keltään. Yeah, bro, yeah, bro. Ei vonkin leikli hakemaan tyylipisteet. Cleani fitti päällä, fiilis niinku superstar. Haluun mennä lujempaa. Meillä on setti, mutta on sitä kuivempaa. Se kolisee kun kattilat ja sitä ostetaan. Halusin väkiä haisee, duunasi räviä kanneet. Jäävät Tunnista ei kovin moni. Siellä on yksi. Yeah. Kotka, kokenetekustisi täällä koskaan. Kotka, meikäläinen se kalja laustaa ja kotkos. Joka kulma kaikenlaista jengiä kotka. Hei kaikki heti selviin kotka. Kokenetekustisi täällä koskaan. Kotkos, meikäläinen se kalja laustaa. Kotka, joka kulma kaikenlaista jengiä kotka. Ei meikäläinen selvi, ei tämä, ei pyky, ei nähä. Kun ehtisin syy, ei päästä yhtään miljois. Ei päästä tästä sykistä pois. Kesken tätä liikus, lapsensa ja kysyjoi. Mitä mä tuun tekee, kuuluuks tähän steneen? Kotka poika ilman siisi, mitä mun pitäis lähteä menee? Meillä on eleen, tää on vittu kotka. Onks tää nyt kotka ja vihollinen on totta? Alta leppo siseistä, puhtaa vittu moja hyvä heppei. Ei jostain kettoa, ei oo yhtäkään päivää, kun mä en koe pelkoa. Voida ottaa sieltä solku, ei nähnyt päähän sisään. Sota se mikä onkin oikein, joskus sä et tiedä mitään. Mä tehdään länteen, mutta onneksi kotikkuja se täällä. Annetaan setellään. Kotka, täällä boksaa, kotka. Kalja boksaa, kotka. Joka kulmas kaikenlaista jengiä, kotka. Ei meikäläinen selviin, kotka. Täällä boksaa, kotka. Meikäläinen pussi salja tossa ja kotka. Joka kulmas kaikenlaista jengiä ja kotka. Ei meikäläinen selviin. Yeah. Oh, edetään vähän styliin. Yeah. Joo, meikä tuli niitä tänne styliin. Kokkas meillä niinku kosin mailiin. Wow, niinku olisi Eminem. En mä tiedä mikä on tämä peli. Ja kyllä se tälleen meininki, koska meikä tuli tänne tänään on nyt seteli. Ei koet makset saa miksoa ja tuottaja täällä vittu sousa ja miksoa kotka. Sit täällä kostaa kotka. Eikä näin pussikkoja kostaa kotka. Joka kulmas oikeudesta jengiä kotka. Ei kaikki henki selviä kotka. Sit täällä kostaa kotka. Eikä pussikkoja kostaa kotka. Joka kulmas oikeudesta jengiä kotka. Ei kaikki henki selviä kotka.